No niin, ja grillitopo morjesta. Tässä on nyt parin mestarin innoittamana, niin tehdään tämmönen kauppakassivideo. Ja istutaan alas ja katsotaan, mitä ollaan saatu aikaa. Terveisiä sinne tietysti Raikille ja Suurleualle. No niin, otetaan. Oho! Aika paljon kaikkea. Meillä aloitetaan tosta. Eli siinä olisi nyt tommoista possusuikaletta. Jostain syystä on semmoinen lihakauppa, mistä käyn yleensä ostaa lihoja. Siellä on aika hyvä palvelu ja hyvä, muutenkin hyvät tarjonnat. Sitten kermaa. Tää on aika perus hyvä kerma, sitä tulee käytettyä. Ihan tommoseen arki, niin kuin siinä lukeekin, niin arkiruokasettiin. Mä luulen, että noi ehkä vois olla. Sitten kurkku. Nyt tulee jo kurkku. Liian tamperetta. Kurkku pitää aina olla. Ja sitten kaali. Tää oli edullista. Ja tästä nyt voi tehdä oikeastaan mitä vaan. Mulla on yksi suunnitelma tuohon kavalille. Niin otetaan se siihen ja sitten leipää. Käytän itse tätä. Tää on aika hyvä. Hyvän makunen ja semmonen tää käy vaikka purilaisiin lämpimiin leipiin. Aivan siis kylmänä hyvää. Ja oikein hyvä. Sitten täällä on, sieltä se paljastui jo. Pikku sokasola serolla. Täällä on sokereita vähentää, niin saa enemmän viinaa sitten. Ei se ole. Sitten meillä on sipulia. Aina kaksi sipulia tulee. Oli kauppareissu mikä tahansa, niin sipulia. Peruna. Tää on aika hyvä peruna ollut, tää Vankokki. Eli Then Gog. Peruna sivuun. Sitten löytyy yllätyspussista. Oi, Valion aurajuusto. Tää on kans, tulee käytetty jonkun verran. On erittäin hieno tuote. Mä luulen, että menee ton kans yhteen tohon. Ja sitten tulee. Tää on muuten itse asiassa hauskempaa. Hauskempaa, kun tehdään tuolle yllätys. Pyöräytys aina. Ja tulee tomaatteja. Tomaatteja pitää ostaa aina. Se sopii ihan mihin tahansa sitten. Punasipulia. Myöskin sipulia ja sieltä on pussirikki. Onneksi ei ollut pitkä. Punasipulia pitää olla. Se käy marinointiin, salaattiin, ruokaa siihen tähän suhun. Marlin mehu ja nyt nää on. Tossa on toi vastustuskyky. En tiedä tekeekö mitään, mutta se on hyvä makune. Käy myös ilman ihan jäitten kanssa. Tää loppu multa piti ottaa. Uusi sormisuola Maldoni on tykästynyt tähän ja toimii helvetin hyvin. Turha vaihtaa, ostakaa Maldonia. Niin se sanoo toi burgerimieskin, että Maldoni on se. Ja vielä löytyy. Mikä seuraavaksi osuu? Oi, majo! Joo, aina ei jaksa tehdä. Kavlans ekta majonees, eli Kavlilta tämmönen peruspurkki. Tää on suht edullinen, hyvä, nopee. Käy kaikkeen. Mulla on sille kans tossa yksi idea. Sitä sivuu. Ja oksenare. Okei, pavut. Svarta böner, eli mustat pavut. Tää tulee myöskin tohon settiin, eli pavuthan on erittäin terveellisiä, niitä kannattaa syödä. Tonfisk, tonnikala. Tää nyt on semmonen perus. Pitää olla nyt, kun tulee maailmanloppu, niin näköjään purkkiruokia himassa.
Ja siihen perään heti toinen kurkkiruoka, ananaspalat. Tuore ananas on aina tuore ananas, mutta kyllä tää on semmonen basic, kans käy. Mä luulen, että se menee ton kanssa ehkä. Joo, toi menee myöhemmin. Mutta joo, se oli näköjään tommonen isompi kauppa Risma nimeltään ehkä. Ja tota, ei mitään, siinä oli tommonen basic setti. Hedelmät puuttu, koska ne on jo tuolla ostettuna. Ja tota, mä rupean näistä nyt, se on tässä erilaista, niin mä väsän tästä nyt semmosen jonkun arkiruokan. Niin, ei mitään. Lähdetään sitä duunaamaan seuraavaksi. Meneekö? Juu, tässä on nyt ne raaka-aineet, mistä tehdään basic-sofka. Tehdään tommonen aurajuustopossu ananas twistillä. Ja tota noin, niin riisiä papukärjellä. Ei mitään. Mä lähden tätä duunaa ja pistetään pannu kuumaksi. Pieni öljy sinne pohjalle. Ja tota, riisejä oli semmonen 1,5 desiä. Riisi pitää aina huuhdella, niin tulee parempi. Riisi kattilaa, kaasirittilaa. Nyt painetaan siihen semmonen 4 desiä. Ja voidaan ottaa tommonen riisisetti sivuun. Maldoni, hyppysellinen kansi päälle. Actionia. Sipuli. Ja lisätään sipulit. Samaa puoskaria tässä. Ei oo mikään juttu. Ehkä tosta vähän laita huuvaa päälle, niin älkää hämätykö tosta edes. Noin, lyödään se kyytiin. Tässä on possun pullon vilesuikaletta. 400 grammaa. Hyvän näköistä. Maldonit voi tossa jo pistää ensimmäisen sormellisen noin. Aha, ja rupeaa pintoksi pyöriin. Tässä välissä voidaan laittaa nämä pavut tän valumaan. Näissä on yleensä aika helppo toi yllätys. Avaamismekanismi ilman saksia, niin noin. Nosta. Väräyttää veden alla. Saatana jippo, että miten tän saa niinku auki. Tai miten tää pitää vittu avata, että tää niinku tää, joo, aina pesi. Tää koko saatana lähtee. Ei mitään. Tuon sanoo, otetaan aina kärkisuola pois. Ananasmehu. Tää on koko paska sisään. Tää on sekin siellä. Musta pippuri tuolta myllystä. Noin. Lisätään kermat. Menisiköhän tää yksi purkki? Huuhdellaan vedellä tosta. Niin saa yksi purkki näköjään. Aika lailla tohon määrään menee tommonen kunnon niitti. Tosta. Kama. Löytyy tommonen Oliverin vanha kansi, mikä sopii tähän niinku nenä. Täydellistä. Ihan vaan ykköselle hyllyymään. Toi voidaan laittaa jääkaappiin. Kato mikä kädet. Jas. Ei mitään venailla. Saatiin maaliin homma ja lisäsin noin pavut tonne. Riisi sekaa. Tulee hyvän näköinen setti. Maistetaan vielä. Oikein hyvä suola. Siinä on, aha, vähän lämmin toi kultainen kahva. Ja tota, siellä oli toi possu ja aurajuusto on sulannut sinne ja ananas. Aivan täydellinen. Maistetaan siitä vähän. Oisko mennyt?
maaliin. On kyllä pieni, pistää pieni maldoni siihen. Ei mitään, tehdään annos ja maistetaan. Saatana hyvä. Itse asiassa toi on tosta vielä niinku tommonen oikein myönnystä, niin pistäkää kanavan jakoa ja seurantaa ja se löytyy tosta jopa tosta jostain sitä oikealla puolella. Ei mitään, katsotaan pois, katsotaan pois. Kiitos. Näistä joo. Jos on jotain juttuja, mitä haluaisit, että mä teen, grillaan, paistan, purkitan, niin hei, laittakaa viestiä tuohon alas, niin koitetaan tehdä. Kiitos. Kiitos, kun katsoitte videon. Ei mitään.